Projektin määritelmä, siellä toistuu noin 4 määritelmän osaa. Siellä on, kysymyksessähän on siis nykyinen muoto organisoida työtä. Eli meillä on pääasiallinen idea siinä, että työ on tällaista tietoista toimintaa. Meillä on projektissa aina joku tietty tavoite, jota varten projekti perustetaan ja määritellään organisaatio, kuka tekee, millä porukalla projekti toteutetaan. Ja yksi olennainen resurssi on tietysti aikaresurssi. Eli projekti alkaa joskus ja loppuu joskus ja tuosta aikavälistä käytetään tätä projektia. Siinä kai se semmoinen sanotaan arkisempikin käsitys projektille on. No sitten yksi, mikä hieman vaihtelee, että projektille määritellään tällainen kohderyhmä, kuka sen hyödyn saaja nyt on, tai monta kertaa myöskin projektin asettaja tai tilaaja, riippuen siitä nyt sitten, että kuka projektisuunnitelman laatii, niin tämä totta kai hieman tämä määrittely. Mutta oikeastaan noista 4 niin kuin osa-alueesta sitten se projektin määrittely johtuu. Sisustajakoulutus, joka on meidän oppilaitoksessa, niin sen ohjelma on rakennettu täysin sisustusalan perustutkinnon osioiden mukaan. Eli siellä on näitä osioita esimerkiksi sisustustyö, maalaus- ja päällystystyö ja sisärakennustyö. Ja meillä on lisäksi opiskelijoille tällainen projektityö. Tarkoittaa lähinnä sitä, että opiskelijat saa tehdä tällaisen kokonaisuuden, missä on suunnitteluvaihe ja toteutusvaihe. Ja sitten meillä on tähän asti ollut nämä projektit ollaan järjestetty tuolla omassa oppilaitoksessa, jotka on ollut pienimuotoisempia, mutta nyt sitten viime vuoden puolella niin paikallinen ravintoloitsija otti yhteyttä ja kysyi, että mikä mahdollisuus olisi lähteä tällaista projektia tekemään, eli hänen tilojansa muuttamaan ihan täysin uusiksi. Ja me otettiin se haaste vastaan ja opiskelijoilla oli ekana 2 viikkoa aikaa tehdä suunnitelmat. Ja tämän jälkeen sitten lähti se toteutusvaihe, eli meillä oli viikosta 9 viikkoon 12 niin aikaa. Meillä oli 4 viikkoa aikaa tehdä tämä remontti täällä sitten. Että se toi siihen oman haasteen lisää sitten tämä aikataulu. Meillä oli kouluttajana oli tässä toimi tässä projektissa sitten oppilaitoksen kouluttajia ja lisäksi meillä on tällaisia paikallisia remonttireiskoja, jotka sitten veti täällä paikan päällä sitten sitä koulutusta. Opetustoiminta sanotaan nyt tällaisena nykymuotoisena, kun tämä nyt hyvin pitkälle vieläkin on tällaista organisaatioiden ja instituutioiden toteuttamaa melko opettajakeskeistä toimintaa. Jos me puhutaan oppimisen näkökulmasta, tämmöinen konstruktiivinen ote, niin joka opetuksessa ja koulutuksessa tällä hetkellä on sekin, jos me nyt realisteja ollaan, sangen opettajajohtoista. Opettajan näkökulmasta tietysti projektioppiminen siirtää vastuuta oppimisesta sille opiskelijalle itselleen. Projektioppiminen, opettaminen tai projektissa oppiminen mahdollistaa siis parhaimmillaan sen oman sisältä nouseen idean toteuttamisen, sen realisoitumisen. On mahdollista projektissa tutustua uusiin ihmisiin, tavata eri alojen osaamista moniammatillisissa projekteissa ja päästä eteenpäin. Totta kai se ruokkii ja innostaa. Eli tämä Kellari-Grannin projekti. Homma lähti siitä,
että asiakas toivoi, että pupille tehdään uutta ilmettä. Ja me saatiin tämä suunnitelmaksi sitten ja porukalla ruvettiin suunnittelemaan. Toiveena oli saada tästä irlantilaistyyppinen pupi. Ja niinpä me sitten ruvettiin katselemaan netistä kuvia ja kierreltiin kaupoissa ja totta kai juteltiin asiakkaan kanssa, että mitä hän oikein toivoo. Ja myöskin koulussa juteltiin sitten kouluttajien kanssa, että minkälaiset mahdollisuudet on toteuttaa tätä oikeasti. Ja olihan siinä aikamoista haastetta, koska siinä oli paljon asioita, mitä piti ottaa huomioon. Sisustuksessa tietysti lattiamateriaalit, huonekalut, seinät, katot, koristelut, aivan kaikki. Mutta se oli kyllä tosi hauska, mielenkiintoinen projekti. Ja sitten suunnittelun jälkeen tietysti alkoi toteutusprojekti. Oli jonkun verran vähän suunnittelemassa huonekaluja mukana siinä. Myöskin kiintokalusteita, keittiöä ja sitten loppujen lopuksi vähän asentelemassa niitä, auttamassa siinä asentelemisessa. Ja siinä tuli kyllä vähän mielenkiintoisia mutkia matkaan, kun huomattiinkin, että lattia onkin aika vino. Mutta kyllähän siitäkin selvittiin. Vanha talo, niin totta kai siinä on kaikenlaista, mutta ihan kaiken kaikkiaan kokonaisuudessaan tosi mielenkiintoinen projekti. Ihana, että sai olla mukana tällaisessa. No mä oon näitä pintakäsittelypuolella tehnyt näitä kalusteita, petsauksia ja lakkauksia ja mitä kaikkea siihen kuuluu, osalta näitä taulujakin tänne. Niitä sitten jouduttiin, aikataulu oli tiukka, että niitä jouduttiin vähän kiireelläkin välillä tekemään. Välillä oltiin lauantainakin opettajan kanssa täällä ja tekemässä ja siitä ne sitten pikkuhiljaa näköjään on valmistunut. No, tää on ihan mielenkiintoista ja tässä näkee kädenjäljen niin pitemmältä ajaltakin. Tämä vastaa niin mitä tämä koulutuksenkin tarkoituksena on, valmistua työelämään, niin työelämässä ja tehdään tällaisia projekteja ja mitä yritykset tekee näitä. No, mä olin siinä niin kuin tässä huonekalujen tai kalusteiden pintakäsittelyssä, eli tehtiin ihan sitten ne niin kuin esikäsittelyt, hionnat ja sitten ennen niin kuin tätä varsinaista pintakäsittelyä, eli sitten petsaus ja lakat päälle, mitä noihin baarijakkaroita ja sitten oli noita pöydän niin kuin sarjoja ja kansiosia. Ja sitten mitä jotain baarikaappia sun muuta siellä oli, niin niitä sitten. No silleen, että siinä oli tietysti, kun oli aika niin kuin kiire välillä, että vähän niin kuin tiukemmallakin aikataululla sitten niin kuin joutui tekemään. Että mun mielestä se oli ihan kiva, että oli semmoinen tekemisen meininki siinä hommassa, että se oli niin kuin ehkä parasta siinä, niin pääsi vähän niin kuin perille siihen, niin kuin, että mitä se voi sitten olla niin kuin työelämässäkin, kun on kuitenkin niin kuin kiire ja näin. No, projektissa tietysti, kun se on niin kuin itse kokonaisuus ja tässäkin oli niin kuin monia ihmisiä sitten mukana siinä, että oli niin kuin puusepät teki ne kalusteet ja sitten pinta käsiteltiin ja sitten oli ensin ne suunnittelijat, jotka oli tämän niin kuin koko homman sitten niin kuin aloittanut, niin kuin yhdistetään se, niin vähän niin kuin kaikki tekee ja sitten nähdään se lopputulos, mitä ollaan niin kuin yhdessä saatu aikaan. Niin. Se, mitä haasteita tällainen projektityö tuo, niin on tietysti tämä aikataulu, mikä meillä oli aika tiukka, että se edellytti sitten, että tähän projektiin osallistujat, että ne on kaikki siinä täysillä mukana. Että kyllä se suuressa osassa tällaisissa projekteissa on sitten se asiakaskin, että minkä tyyppinen asiakas on, että koska kuitenkin tehdään opiskelijat tekee ja tehdään niin kuin opiskelijatöitä. Että ne ei ole vielä niin kuin ammattimiesten töitä, vaikka meillä on ammattilaiset on kouluttajana. Hän ei koskaan missään vaiheessa niin kuin kyseenalaistanut meidän taitoja tehdä, eikä yleensäkään sitä, että tullut mitään niin vaikka minä vähän siinä aluksi varoittelinkin, että kaikki täytyy tehdä kirjallisena, että jos sitten tulee jotakin probleemaa, niin. Lähtökohtaisesti kyllä asenne on se, jota tässä eräällä lailla kysytään. Itse näiltä osin on oma käsitteistäni taas sitten ollut muun muassa inno-onni-ajattelun jäsentämistä, jolla tarkoitan sitä, että kyllä kun me innostumme, niin me useammin onnistumme. Ja sitä kautta sitten taas toiselta puolelta niin tällainen
innovaatiot myöskin onnellistavat. Ehkä noin sanotaan yhteiskunnallisen tason käsitteistössä liikuttaessa meillä on mahdollisuus projektimuotoisesti tuottaa innovaatioita, joilla on taas sitten kansantaloudellisesti onnellistavia niin seuraamuksia, sanotaan nyt näin. Kyllä mä tykkään. Tietysti me ei rahaa paljon, mutta kai se on sen arvosta. Toivotaan ainakin näin. Ja on tosi hieno. En osaa sanoa mitä moittia, että aivan yllätyin positiivisesti. No kyllä se on, nyt voi kutsua tätäkin paikkaa ravintolaksi. Tuli käytyä täällä pikkasta ennen tämän sulkemista, ennen remonttia, niin on tää vaihtanut ilmettä täysin. Mun mielestä tämä oli mielenkiintoinen projekti, että toisaalta olisi kiva, että tulisi enemmänkin vielä tässä opiskeluaikana vielä näitä tämmöisiä vähän isompia juttuja. Oman oppimisen kannalta projektityöskentely oli tosi hyvä juttu. Tässä joutuu ottamaan niin monta asiaa huomioon ja sitten tietysti se, että yhteistyössä muiden oppilaiden kanssa ja opettajien kanssa ja omistajan kanssa. Ja kyllä tästä jäi mieleen niin kuin loppuelämäksi sellaisia asioita, mitä pitää tehdä ja muistaa, jos vastaavanlaista alkaa tehdä.